Noin puolella migreeniä sairastavista naisista esiintyy kuukautismigreeniä. Sitä voidaan hoitaa turvallisesti erilaisilla hormonivalmisteilla yhdessä migreenin täsmälääkkeiden kanssa. No niin, kuinka voin auttaa? No semmoisella asialla tuli, että mulla on alkanut tulla tämmöisiä inhottavia migreenikohtauksia ja olen huomannut, että ne liittyy kuukautisiin. Että mulla on käytössä tämmöiset täsmälääkkeet ja ne auttaa melko hyvin, mutta olen kuitenkin lukenut, että hormonihoidolla voitaisiin paremmin estää kohtausten tuloa. Minkälainen ehkäisy sulla on käytössä? No mulla on nuo yhdistelmä e-pillerit käytössä ja on saanut ne kuukautiskipuihin ja ne on ollut hyvät, mutta kuitenkin sitten alkaa tämmöiset migreenioireet pari päivää ennen vuotoa. Ja jotenkin tuntuu, että ne on vaan pahentunut sen jälkeen, kun on aloittanut pillerit. Onko sulla muita oireita kuin päänsärky? No saattaa olla väsymystä ja pahoinvointia ja mielialaheittelyä. Ja sitten kyllä tiedän, että kohta tuo päänsärkykin alkaa, että viimeistään silloin, kun vuoto alkaa. Tuo oireita saattaa olla 2-3 päivääkin ja oksettaa ja näin. Että joskus on ihan työkyvytönkin ollut ja sitten joskus taas vähemmän oireita. Onko sulla näköhäiriötä, semmoista vilkkuvaa sahalaitaa tai näkökenttäpuutoksia, eli niitä niin sanottuja auraoireita? No en ole kyllä semmoisia huomannut. Mitkä asiat pahentaa niitä oireita? No ainakin valvominen ja stressi ja punaviini pahentaa. Oletko tyytyväinen pilleriehkäisyyn? Joo, kyllä mä sanoisin, että on. Okei. Joo. Se kuvasit oikeastaan aika hyvin nuo kuukautismigreenioireet. Siinä kierron loppuvaiheessa tai sitten siinä pilleriehkäisyn taukoviikon aikana tapahtuu hormonaalisia muutoksia, jotka voi laukaista sitten kuukautismigreeniä. Siitä kärsii suunnilleen puolet kaikista migreenipotilaista. Ja sille kuukautismigreenille on tyypillistä se, että se on pitkäkestoisempaa ja usein hankalampaa kuin muut migreenimuodot ja että täsmälääkkeet tehoaa yllättävän huonosti. Ja siihen ei myöskään kuulu auraoireita. Joo, no mitä me voitaisiin tehdä? No kun sä oot tyytyväinen tuohon pilleriehkäisyyn, niin ensiksi voitaisiin tehdä niin, että sä söisit niitä pillereitä niin sanotusti yhteen putkeen ilman taukoa, esimerkiksi puoli vuotta, ja sitten pitäisit sen tauon ja katsotaan, että pysyykö se migreeni poissa. Ja jos ei se pysy, niin kyllä melkein paras vaihtoehto olisi sitten hormonikierukka, josta on aika hyviä kokemuksia myöskin migreenin ennaltaehkäisyyn. Ja täsmälääkkeiden lisäksi kannattaa käyttää tulehduskipulääkkeitä ja koko sen kohtauksen ajan, eikä yrittää tulla toimeen mahdollisimman pienellä lääkemäärällä. Joo. Pystynkö mä kuitenkin turvallisesti käyttämään näitä e-pillereitä ja migreenilääkkeitä? Kuukautismigreenillä ei ole aivoinfarkti, se ei lisää aivoinfarktiriskiä, eikä myöskään ne täsmälääkkeet ei lisää sitä riskiä, mutta yhdistelmäehkäisypillereitä ei suositella sitten yli 35-vuotiaana. No pitäisikö sitä mun täsmälääkettä jotenkin muuttaa, kun se ei ihan tunnu riittävän? No, niitä on monta eri vaihtoehtoa ja kannattaisi nyt valita sitten sellainen vähän pitempi vaikutteinen, niin se voisi tehota paremmin. Ja sitten katsotaan ne tulehduskipulääkkeet, jotka käytät siinä sitten rinnalla, niin näin päästä sitten alkuun tässä. Kyneko. Asiantuntevasti naisen terveyden hyväksi.